Moi, mä olen Piatu ja mä toimin style-direktorina Puuhairissa. Meillä on ollut pari viikkoa käytössä testissä sellainen ihmeaine kuin Olaplex, tossa noin. Ja mä haluaisin nyt näyttää, tai siis me haluttaisiin nyt näyttää teille, mitä sillä saa aikaa ja kuinka mahtavasta aineesta ja tuotteesta on kysymys. No niin, tässä on Johanna ja mä teen Johannalle. Johannalla on siis tällainen karhea mustaksi värjätyt hiukset. Tossa on tällainen pieni vaalea osio. Niin me tehdään tää niin vaaleaksi kuin me saadaan tänään ja katsotaan miltä se näyttää sitten sen jälkeen. No niin, mä teen nyt tämän vaaleusmassan tässä. Eli mä laitan tämän vaaleusjauheen tänne ensin. Noin. Sitten hapete, kaikista voimakkain. Noin. Ja sitten laitetaan Olaplexin ykkösaine, laitetaan tonne sekaan. Nyt ekalla kierroksella me ollaan erotettu tuo jo vaalennettu alue. Sitä on turha vaalentaa 2 kertaa. Ja me otetaan se tokalla kierroksella mukaan. Ja nyt sitten me ruvetaan vaalentaa täältä takaa. Niin, tässä on Sedin. Sedin on mun assistentti. Elikkä tossa. Eli nyt laitetaan ensin, tietenkään ei mennä tonne ihan tyveen asti, koska siellä on se oma tyvi tällä hetkellä. Et jos se tekee niinku ekalla kerralla, tai ei yhden kerran vaan sitten vaalennuksen, niin sitten ihan lopuksi laittaa sitten tonne tyveen. Mut kyllähän sitä aina menee sinne, mutta ettei sitä ensin laita, niin se on parempi. Ja tämä on mahdollisimman vähän laittaa tonne lappaan, tai anteeksi lappaan tyveen. Meni väärinpäin. Vähän kuin toi vasen ja oikein mulle. Mä laitan nyt elmukelmun tähän päälle, niin me saadaan vähän lisää siihen tehoa. Ensimmäinen vaihe on nyt suoritettu ja kuten näkyy, tää on ihan äärettömän hyvässä kunnossa kuitenkin tää hius. Tää pitäisi periaatteessa, jos olisi tehty 12%, niin venyy ja paukkuu, mutta tää ei tee mitään, tää on tosi vahvassa kunnossa. Okei, nyt mä vaalennan toisen kerran tän ja tässä on hapetteella nyt 9%, mikä on vähän miedompi kuin toi edellinen. Ja mä lähden nyt levittämään tätä ihan hyvästä latvaan. No niin, nyt me ollaan levitetty toinen vaalenusaine tähän Johannan tukkaan ja katsotaan kuinka vaaleaksi me saadaan ja sitten sen mukaan me katsotaan se sävy mikä me siihen laitetaan ja me aiotaan tehdä siihen joku tosi nastaa, joku karamelliväriä. No niin, nyt me ollaan vaalennettu toinen kerta ja hyvin vaaleni, tuli kauniin tällainen kullanhohtoinen tästä tukasta ja niin kuin näkyy, niin yhä edelleen hiukset ihan hyvässä kunnossa. Me laitetaan nyt tähän kevyt väri, me tehdään tästä vähän sellainen hiekan värinen. Ja sitten kun se kevyt väri on vaikuttanut, niin me laitetaan tää kakkosaine tästä Olaplexista, joka sitten... No niin, nyt mä oon huojellut kevyt värin poistosta ja nyt mä laitan Olaplexin kakkosvaiheen, elikkä ikään kuin hoitoaine tänne hiukseen. Ja annetaan vaikuttaa sen nyt sitten 10 minuuttia. No niin, eli meidän style director Piettu joutuu lähteä kulttuurimenoilleen ja mä jatkan tästä näin. Eli nyt me ollaan saatu Johannan hiukset valmiiksi ja niin kuin huomaattekin, niin tää on saatu todella vaaleaksi. Ja tää hius kuitenkin kesti. Ja itse asiassa tää muuttui niin kuin paljon silkkisemmäksi hius kuin mitä se oli aikaisemmin. Ja tää näyttää nyt tältä näin. Mitäs mieltä sä oot? Tykkään. Yes.